Joo, se on siivous männellä. Tässä on nyt 2 kerrosta siivottu. Otettamassa. 2 kerrosta on siivottu. Alakerta nyt on tässä saunakerros, sitten on tämä kerros, oli seuraava. Vielä 2 kerrosta jäljellä. Jokuhan sanoi, että on siivoaminen. On, mutta kyllähän tässä on siivoaminen tässä talossa, mutta aika nopeasti. Toinen mennyt aina lasten kanssa ulos ja toinen jep siivoamaan, että imurointi ja lattianpesu, mutta aika nopeasti. On se mukava, silti siisti, se minä tykkään itse kanssa siistevästä, niin mulla kun on vielä kaikenlaisia allergioita huonepölyllekin, josta et kerrytty, niin mulla alkaa heti oireilemaan nokka ja tulla semmosia vähän niinku flunsa-oireita, että pitää olla siistiä. Nyt vejin kalahuoneen tässä siivosi. Työhuonekin pitää olla erittäin siisti se kunnossa ja tavarat kaikki järjestyksessä, että näin. Kaikki tavarat on meikäläisillä niinku jämtisti laitettu. Siinä on lasikokoelma. Suuri osahan noista on kalastuslaseja. Mutta nuo pleksit on kanssa niin. Ai ja että on hyvät. Hyvät ja nopeet. Moni on kysynyt tätä, mistä, mikä tämä on tämä, niin se on nopeet.fi. Nopeet.fi. Tuolta. Nopeet.fi. Mutta meikäläinen jatkaa siivosta. Pakko jatkaa siivosta tässä. Tämä keskuspölyimuri on hyvä. Te tarvii pikkuimurilla, niin tuossa on niin pitkä letku, niin saa panna yhden kerroksen kerrallaan tuolla, kun tuoko saa kulukkoa, niin vejettyä. Nopeasti. Tämäkin tapahtuu nopeasti. Kerros kerralla. Seuraavaksi minä tulen tämän olohuonetason vetämään. Tämä ja sitten. Minä luulen, että tämä mökin rakennus, niin tämä kun on tämä mökki rakennettu, niin tämä tullaan jostain Amerikasta tämä otettu mallia tähän, kun tuolla minä olen nähnyt amerikkalaisen elokuvissa just tuolla, että se menee niin kuin tuolla, menee niin kuin tämmöinen parvi tuolla, että kun tässä on, sitä ei videolta pysty sanomaan, mutta tässä niin kuin huonekorkeuskin, niin tuo 4-5 metriä on, olohuoneessakin on 4-5 metriä tuo kattokorkeus, että se on niin kuin tosi korkeat huoneet. Minä luulen, että tuo jostain, niin kuin, olisiko se Amerikasta. Amerikassa elokuvissa minä olen nähnyt tuolla, että on niin kuin männöä just niin kuin tuollaisia parvitasoja. Noin. Ehkä jostain semmosesta, että se ei ihan tavanomainen ole kyllä tuo systeemi. Mutta ihan vitun sama. Minä rupean nyt siivoamaan. Mä rupean jatkamaan siivosta. Sitten tänne varmaan tuossa niin hevosella ajuakin voi tulla tänne. Tekevä hevoshommissakin. Hevoshommissa ja hevoshomma on ehkä semmonen vaimo ja minun sitten yhteinen semmonen harrastus. Käydään hevosilla. Hevosella pääsee. Mutta ei mitään, jatketaan hommia. Morjes, se on morjes.